No niin, paikoillenne. Valmiit. Hep! No niin, sieltä lähti heti jotain lakipopaa, vähän kosmetiikkaa. Joo, hienoa. Hiushoitotuotteet. Anna olla ottaa kanvaa seuraava tuote. Sieltä löytyi se kasvomaskikin, mitä piti jo luvattiin ottamaan. Nyt kannattaa pistää jo kameraa sitä mukaan, kun meet ohi. Siitä vaan lappaat jokaista tuotetta. Noin, hienoa fööniä menee, upeata. Hiusvärit jätettiin siitä. Sieltä lähti kroppalotionia. Nyt pitäisi pistää enemmän tuotteita. Siitä vaan mitä tulee vastaan, eikö vaan kosmetiikkaa, upeata kosmetiikkaa. Aurinkopuuteria, siitä yksi maskara, hienoa. Siitä lähti kynsilakka. Vähän vanupuikkoja, sieltä vähän nyt niitä maskeja löytyi vihdoinkin. 15 sekuntia. Vauhti kiihtyy nyt, lappaa, mitä vaan tulee vastaan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja nyt! Ja sieltä vielä hammastahna lähti mukaan, onneksi olkoon. Sairaan nopeeta. Ihan liian nopeasti meni minuutti. Mutta aikamoinen määrä tuotteita sinne kuitenkin, siellä jos jonkin moista. Hengästyttekö? Kyllä, eikä ollut minkäänlaista strategiaa. Mä en ehtinyt suunnitella.